Seuraavaksi otetaan tietysti tällaiseen tilaisuuteen kuuluva kappale. Pyydänkin poikia nousemaan ylös ja tulemaan hieman tänne eteenpäin. Ja tietysti kun muistellaan Suomen 95 maailmanmestaruutta jääkiekossa, niin sinähän voi ottaa pienen halauksen kaveriltakin. Seuraavaksi hyvä yleisö. Vimpelin maailmanmestarit esittävät kappaleen Sankarit. Noustaan kaikki ylös ja lauletaan mukana. Haluaako joku poistaa ottaa mikrofoni? Hei, puhutti, tuppas tänne eteen. Markkinan laula. Hyvä yleisö! Ei se tule nauhalta, lauta siihen päälle. Pyytävät anteeksi huonoa laulutaitoa.
melkein. Eiköhän meidän pitäisi vielä yhden kerran ottaa hiljaisuus ja nostaa kerran vielä poika ylös. Mitä sanois kapteeni? Ovan kaikki aivan hiljaa. Pojat, tulkaa tänne taakse. Nimittäin itse allekirjoittaneellakin silmäkulma hieman kostui, kun tämä viimeksi tapahtui. Nyt on varakapteeni siinä. Ollaan aivan hiljaa. Viitisen sekunti. Poika, me lähteä